se mitään. Mä muuten siin to Brimmi, se laittoi jotain musiikkia, sieltä tulee ihan vitu rasittavan kuulosta. What the heck? Jep. Kuka tuli? Halo. Halo. Ladatiinko se Borderlandsin ja Vallopätsin? Mitä helvetti? Se hyppää sitä, se on ollut muu. Oho. Ja mä sanoin, että häpi on ihan vitu hyvä. Mä en tiedä, missä me ollaan näin pelata näitä vastaan. Vaikka mä kyllä mulla kyllä enemmän tappoi kuin niitä. Jep, no ei oo enää. Ei saakeli. Jep. Ei oo mitään chanssiä. No ei oikee. Vaan puukottelee, kun no nähtävästi on sen verran paljon parempia kuin mennä. Jep. Jep, kaksi siis vaan puukottelee täällä. Me ollaan kaksi kokonaista tommoista juttua, varmaan kaksi. Mitä tää on, 10 tappoa häviön? Melkein. Mä sanoin, että häpi on ihan vitu OP. Vaan mun on Guardianilla kaksi kertaa päähän. Miten mä kuol lyhyestä? Niillä on opit, mulla on vieläkin Marshall. Ja nyt mulla on Judge. Jep. Voi saatana! Se vaihtoi mun just tätä asetta, kun mä olin tappamassa vielä. Mulla on 40 tappua jäljäs. Vähä! Mä tuu teurastaa meitä. No toi yks vaan puukottelee tuo. Mä otin sen kapuukko-fightin ees kohtaa. Mä voitin. Meillä on Guardianit. Joo. Meillä on kans yks tommonen appi. Fuck! Oh.
Mulla on nyt, nyt vasta oppi. No mulla on vielä. Mä sanoin toi Phoenixi ja toi Sova. Jep. Mä en tiedä mistä pelaa sen meidän kanssa samassa pelissä. Tää niinku etäisyys on lähellä. Se on vallo 32 tappoa jo. Niillä on ihan just viimeinen juttu. Mulla on nyt Odin. Mulla ei, kun mä en ole saanut tapettua ketään täällä. Opilla. Match point. One down. No voi vittu, varmaan niillä on noin vikaan. Jep. Moro. Ok. 35 tappoa Escalationis. No oli sullakin 25. Vautsi. Niillä oli kaksi tyyppiä kehti puukkoa. No joo. Okei, okay, oli mun korkeampi kuin nyt tuolla Phoenixin.